tervetuloa Kibirinan ja Emilationin Halloween FC24 spesiaaliin. Vieraina tänään Pseudonymous sekä itse paholaisten paholainen Lucifer. Terve, terve! Jees. Ja tänään pelataan UEFA Europa-liigan 4. finaali Liverpool vastaan Paris Saint-Germain. Pelaamme samassa tiimissä. Katsotaan miten paholaisten käy. Niin ja meidän. Just näin. Ei muuta kuin rock and roll. Play match. Anfield, one of the most storied venues anywhere Okay, in the okay. football world. I'm Derek Ray, your match commentator, and Sit also mennään. providing all the tactical analysis. It's Stuart Sitten mennäksiä sano äänellä no. Kyllä. Kato Sala! Jui jui. Tässä heittää nyt siellä. Hyvä, loistavaa. Ota me. Tässä on. Yes. Kato. Jesus. Älä ota neitä töppeeksi. Mä yritän. Haluatko sä lähteä hiustiulla? Seura pelaa kuule eka kertaa FC 24. Mä pelaan toka. Noniin. Hyvä. Tässä tiedon. Ollaan me pelattu aina. Ehkä. Ehkä. En mä muista. Yes. Loistavaa. Ei. Taklaa. Ei punaista ainoastaan. Alisson, yes. Nyt mä syötän vahingossa sinne vastustajalle. Hyvä. No niin, veskari. Ometa. Hyppää. Ja siinäkin meillä pääpelaaja. Yes, Salah. Ei tästä tuu mikki. Juman kautta. Ana. Sano. Häkkinen. Hyvä. Yes. Mitä mä sulle? Kato. Nyt päite. Tohon. Sit lähtee. Hei sun. No niin, poli. Salah on messissä. Nyt ei voi päästä kahdesta. Oi jumalauta! Ei! Perkele! Älä sen. Well, here's the replay. The pass over the top, just the right amount of pace on it, and the finish is just as good. 1-0 It's hei. an excellent goal. Nyt me ei saada 2 maalilla ainakaan hävitä muuten Miksi tuolla on keltainen kortti tuolla jätkä? En mä tiedä vaan. No. Ai aina surkeita. Myötä Omari, haha. Nyt eikä. Pelaa nyt kyllä. Ei. Aikamoista settiä. Mitä niillä? Ei mä ihan sama passi sinne vaan kenne. Katsotaan mihin se menee. Yes. Oi. No ihan siellä se tuomari. Niin nyt tehdään. Siellä on lihamuuri edes. Lihamuuri. Ei hemmetti. Tietokonehan on kova.
Pappevettä! Pois. Ei ihan hyvä. Kato mitä helkuttiin. Miten se sai tuo äijä sen? 3 jätkää kahvin. Ei. Kyllä tässä mehän pelataan kuin ammattilaisia. Olihan tää tasokin professionaali. Ei jää siihen vaan vastustajalle ikinä. Joo, hieno. Nyt sakkaa. Joo. Yes. Miksei iskenut se sala? Siitä, päätä. Loistavaa. Aivan. Jumala minä. No todella. Äijät on aivan kuutelu. No nythän on kuutelupäivä kun haluaa. Halloween ollaan kuutamolla. Kyllä nyt saa olla. Joo. En tiedä. Kyllä. Kyllä. Joo, älä päästä. Jes, hyvä Alisson. Loistavaa. Nyt pitää tehdä vaihto, kun jätkät on aivan puhki. 36 minuuttia. Darth Vader tuli kyllä. Tarvitsee inhalaattori toi Lucifer tossa vielä. Kato, Pappe menetti pallon, kun... Mikä kahvi? Kato, Salah laittaa tonne. Ja sit mennään. Jesus. Onks Jesus? Ei vitsi. Siinä olis voinut syöttää. Oli se Jesus. Sit tonne. Syöttää. Hyvä. Oikea paikka. Loistavaa. Marcos Acuna. Kolo Muani. Well, a good place to Perse! Anteeksi! Sorti kaikille katsojille. Jumalauide. Nyt on kusiset paikat. 4-4 tää homma. Ja kun viimeksi me otettiin mitä se 4-4? Se on nyt... 4-4 vaikka se on 2-0. 4-4 on siis yhteismaali. Me voitettiin äskeinen peli 4-2. Nyt perjantai. Ei, nyt pitää tsemmi. Eikä, älä päästä, ota kiinni se. Oi jumalaude. Sairas touhu. Syötää! Älä rupee kikkailemaan! Ei näin! 2-0. Ei oo hyvä olla. Yes. Hyvä. Tauko. Ja kun viimeksikin mä noustiin 2-0. 4-2. Kyllä, voittoon. Ja se oli just tätä vastaan, eikö se? Kyllä. Nyt pannaan höpinää töttäröön. Höpinää töttäröön. Toka puoliaika alkoi juuri. Ihan kauheet kattoo tätä meidän peliä. Se pistää sieltä. Mitä tuolla? Well, he took the wrong decision there. He surely had to cut that back. Se tulee Pappe! Substitution it is for PSG. PSG! Sika! Perkkula! And you would expect a booking under the circumstances. Saiko kelkas? Sai. Mo Salah. Ai. Very quick thinking there.
Well, no stopping him. In with a chance. Hyvä. Mä nyt pois siitä telkkaria! Hei! Peli on! Pudotti tekari takka. Ei jumala. Huhhuh. Meinas tehdä vastustaja maali. Ihan huhhuh. Noi taakka käy häiritsemässä väliin. Mistä toikin ilmestyi? Tekarit puhuttu. Tää on huonossa kondiksessa. Well, a stylish moment. Mbappe. Mbappe. He's blocked it. Nyt hei. Miksi maali tehdään, niin päästään jatkoon? Well, opting for the short corner. Yes. Just the challenge that was required. Me. Nyt lähtee Sesus. Älä s... Menit sä pallot! Mitä? Kyllä sä olisit aikaa jättää. Partey. Eikä. By Mbappe. Si. Ah! 5-3. Eikö mä en mikään 5-3. 4-5 yhteismaali. Eihän tästä tuu hölkäset pölät. Nyt tulee noutaja kyllä, vaikka noutajat on itse tässä pelaamassa. Nee! Yeah. Good work from PSG to win it back. Nyt tarkkana oikeesti. Meidän pitää yksi saada maali, mutta päästä tankulle. Tää oli jatkoja. And into the last 30 minutes Tässä on. now. Yes. And Gabriel Jesus confident with the ball at his feet. Woo! Komeeta, loistavaa. Just näin. Yes. Kattokaa mitkä tuuletukset. Äijä juoksee koko kentän ympäri. Eiks vaan? Impeli pom. There it is, 3-1 Yes. the current scoreline here. Älä ota tsettejä, älä ota tsettejä. Mikä hitsi chetti? Now what can Paris Saint-Germain do from this position? Well, Hyvä, disappointing yes. into the move. Oi, kato. Hyvä. Mo Salah. Ei si... Decisive in the tackle. No meidän hei. PSG looking to switch things around on the personnel front. Sit mennään. Gabriel Jesus. Ei! Tulee lisää. Yes, ota. Hyvä. And it's Gabriel Jesus. Woohoo! Loistavaa! Hyvä! Kato joo, sieltä tuli. Ohjataan yhteismaaleissa 6. Asia. Nyt on hyvä setti. Se noitakin kävi tässä häiritsemään. Saatiinkohan me siitä lisää puhtia? Yhteismaalit. Ja päästään sellaisella maalilla jo jatkoon. Hyvä. Tässä! Joo! Jeep! Mene! Oi perhana! Incisive pass from Mbappe. Yes! Hyvä Alisson! By the keeper. Yes! Se on kova. Niillä on kiire, kato tehdä vyöri. Jännitys tihenee. And a short That option pass. preferred. Yes! Ai, meni Pressure yli. building, another corner. Dembele tasked with taking the corner. Oh, jumalaude! Maaliviivalla. Heung-min Son. Siellä on edes. Hyvä. Salah menee. Exploiting the Eso. space on the flank here. Watching it Oho. all the way, turning it over for the corner. Just to give them that bit of breathing space. Näit sä maaliviivalta? On the goal Hyvä. line. Sound piece of goalkeeping.
And into the last 15 minutes. Omega. Siitä. Ui. Very quick thinking there. 15 ja vielä. Taas se panee 3 jätkää nippuun. And PSG pushing forward with options available. Oh, read it Näetkö magnificently. mitä Tremendous defending. Ai, siihen se jäi. Kaveri oli. Mitä mä teen tän pallon? Saanpa saa pallon. Ja taas on Liverpoolin poika aivan kahvilla. Perjantai! Nyt on 6-6 yhteismaali. 6-6 yhteismaali. Nyt tulee kyllä äitiä. Pakko käydä tekee yksi. Osta välistä, kato. Se menee siihen. Ja harhautus. Ei se meni. Ei se nauraa, nyt ne tekee maali. Hyvä oli. Hieno. Ai Samperi! Älä syötäks sille toiselle pelaajalle? Well, maybe a good position from which to counter. Can they keep it going? Yes. Well, they promised much on the break, but ultimately delivered little. Hyvä. Ei vaan laitaa pitkä. Tässä on tässä vieressä. Hieno! Joo. Well, the defenders know they need to get tighter. Mitä ihme? Joo! Pilkku! Yes! Asia! Oletko sä vetää? Anna mulle se sitten, jatka se sillä sitten. Noniin. Nyt Sala. Woohoo! Yes! Rock and roll, mata! Joo, just näin. Hyvä. Yeah! Liverpool. Maksaa alas. Jaha, lennukin putos täältä. Oi, peli käy. Lennukin käyty haudassa. Please. Ei tuu. Loistava torjunta. Hei, nyt on enää 30 sekkaa. Nyt on ihan vähän. Nyt pitää vetää 4 tarjoamaan. Nyt tekee isolla. Siellä on veskarikin, kato ylhäällä. Siellä on veskari ylhäällä. On, se juoksi maaliin. Älä päästä. Ei päästä. Nyt saa ottaa punaisenkin, jos on. Mut ei rankkualueella. Hyvä. Rauha. Yes! Ei pudottu. Vaikka hävittiin, niin päästiin jatkoon. Yes!